Muussa syyskuun työttömyysluvuissa oli kaksijakoinen kehitys. Toisaalta kaikkien työttömien työnhakijoiden määrä väheni 6 000:lla ja samaan aikaan pitkäaikaistyöttömien määrä väheni 8 000:lla. Tämähän tarkoittaa kuitenkin sitä, että lyhyempien työttömyyksien määrä lisääntyi noin 2 000 henkilöllä. Lisäys kohdistui erityisesti lyhyimpiin muutaman päivän kestäneisiin työttömyyksiin ja toisaalta 6-12 kuukautta kestäneisiin. Alueellisesti tarkasteltuna työttömien työnhakijoiden määrä lisääntyi 3 alueella, Pirkanmaalla, Keski-Suomessa ja Satakunnassa. Kuitenkin samaan aikaan kaikilla muilla alueilla työttömyys edelleen väheni, erityisesti Varsinais-Suomessa, Hämeessä, Kainuussa ja Etelä-Pohjanmaalla. Samoin avoimien työpaikkojen määrä kehittyi edelleen erittäin positiivisesti.